Että puhutaan sitten ennen kaikkea siitä Jeesuksesta. Puhutaan Jeesuksesta. No niin, automaattisesti reippaalla setillä. Virta Herra. Thank you.
kuule kuitenkin jotain siihen. Niin, tässä on vähän pienessä toipilas hommassa, mutta tännehän oli hyvä tulla. Toivon, meillä on siellä hyvä leirit, jos sulla odottaa. Ja vielä mahdollisuus on pikkusen käydä tuulettumassa huomenna myöskin tuolla metsässä, jos vaan kunto salli. Mutta ilo on olla jälleen myöskin täällä Pohjanmaalla jo vuodesta 1974-1975 jo ensimmäisiä matkoja. Olemme tänne tehneet. Me olemme tuon Jussin kanssa lähteneet aikoinaan liikenteeseen tuolta Helsingistä, lähetystyön nuorista, eli Linnun laulusta, legendaarisesta. Ja meillä on ollut suunta toiseen suuntaan, kun on sanottu niin, että aloittaa Helsingissä, ei voi aloittaa tuota noin, miten se menikään? Hengessä aloittaa ja lopettaa. Hengessä aloittaa ja lopettaa Helsingissä. Meillä on nyt toinen suunta ollut. Me ollaan menty sinne pohjoiseen ja eri puolille maailmaa. Olemme saaneet olla siellä mukana evankeliumityössä yhdessä julistamassa, nähdä, että evankeliumi toimii tänä päivänä. Siinä on Jumalan voima. Oletteko samaa mieltä? Olen monet kokenut sen, että olette kokeneet pelastuksen, se on se tärkein asia, mitä me voidaan julistaa ja kertoa, miten me itse olemme sen kokeneet. Ja monet, kymmenet, sadat ja tuhannet ja eri puolilla maailmaa. Ja oli ilo taas kuulla, kun olen paljon myöskin ollut lähetystyössä ja viimeksi tuossa Marttilainen Käsilän seurakunnan kanssa, niin hyviä uutisia tulee kaikin vaikeuksien kesken. Yhtäänkin aamulla tuli se valtava hieno uutinen, joka mursi minun sydämeni, kun tuli tämä uutinen, että Iranissa on myöskin vaikeat tilanteet, kun tiedätte näissä muslimimaailmassa, niin sieltä tuli uutinen, että evankeliumi leviää Iranissa nopeammin kuin pandemia. Mitä siihen sanoo? Eikö ole valtava asia? Evankeliumissa on Jumalan voima tänään iltana tässä kokouksessa. Ja on hieno nähdä, että jos ei aina koeta täällä niitä suuria herätyksiä, Jumala haluaa vielä myöskin herättää meidät seurakuntana rukoilemaan evankeliumia. Ja nähdä myöskin voimakkaan herätyksen, eikö niin? Täällä kerta kaikkiaan. Ja se lähtee minusta. Se lähtee sinusta. Tätä pyydämme tänä iltana. Muistakaa rukouksin. Meillä on vähän työaikaa, mutta tehdään se mitä me voidaan. Amen. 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 Mun Jeesus elää, siksi elää.
Mm.